Hyvää päivää Inderesin kuulijat. Käydään tällä videolla TAM-Turbon toimitusjohtaja Timo Pulkin kanssa läpi kysymyksiä liittyen TAM-Turbon sijoituskohteena. Miksi yhtiö suunnittelee listautumista Helsingin pörssiin ja mitä yhtiö aikoina kerätyillä pääomilla oikein tehdä, sekä lukuisesti myös otetaan niitä yleisökysymyksiä, mitä teiltä saatiin. Timo, ihan ensimmäisenä kysymyksenä, mitä TAM-Turbo tekee sille ihan rautalangasta vääntäen? TAM-Turbo tekee teollisuuden turbokompressoreita, jotka on 100% öljyttömiä. Ne on selkeästi ympäristöystävällisin ratkaisu markkinoilla. Ja ne on selkeästi, mikä tietysti parasta, niin tehdään selkeästi pienimmillä elinkaarikustannuksilla asiakkaille. Et teollisuudessahan tarvitaan, käytännössä joka ikinen teollisuuslaitos tarvitsee paineilmaa tuottamaan ja siirtämään voimaa koneille ja laitteille ja kasvavassa määrin osana automaatioa. Ja etenkin kun puhutaan öljyttömästä paineilmasta teollisuudessa, niin se on kasvavassa määrin osana, kiinteänä osana prosesseja ja erilaisten materiaalien siirtämiseen eri tavoilla. Meidän laite tuottaa tosiaan öljytöntä paineilmaa ja itse asiassa koko kone on 100% öljytön, ei ole pisaraakaan öljyä voitaluokaa varten. Mitkä on tämän TAM-Turbon uuden teknologian kilpailuedut verrattuna tähän nykyiseen käytössä olevaan teknologiaan? Nykyinen valtateknologia teollisuuden öljyttömän paineilman tuottamiseksi on niin kutsuttu öljytön kuivaruuvi. Se on itse asiassa, ei ole täysin öljytön, koska se vaatii öljyvoitelun, hammaspyöriä ja laakereiden voiteluun. Ja se on ensimmäinen keskeinen hyöty. Meidän laite on 100% öljytön, ei ole pisaraakaan koko koneessa, eli ei ole teoreettistakaan riskiä, että vaikka ruoka- ja juomatehtaassa tehtaaseen pääsee öljyä ja sitä kautta lopputuotteeseen. Sen lisäksi meidän laite on jopa 15% pienempi energiankulutus ja jopa 90% vähemmän huoltoa vaatii. Meidän laitteet on pienempiä aina koko luokaltaan kuin vanhan teknologian öljyttömät kuivaruuvit, joka tarkoittaa sitä, että asiakkaalle kynnys vaihtaa vanhoista laitteista meidän laitteisiin on tosi pieni. Meidän laite mahtuu aina sinne samaan paikkaan siellä tehdaslaitoksessa, missä vanha kompressori on ollut ja standardi kytkennöillä vaan kiinni ja voi alkaa käyttää saman tien. Meidän laitteesta tulee merkittävästi vähemmän jätettä, koska tämä on lähes huoltovapaa tuote ja vanhassa teknologiassa tulee merkittävä määrä öljyä jätettä ja öljyn suoritin jätettä. Ja sitten vielä meidän laitteen niin kuin energiasta on hyödynnettävissä energian talteenoton kautta huomattavasti tehokkaammin kuin vanhan teknologian laitteissa, niin nämä on ylivoimaiset nämä hyödyt verrattuna vanhaan tekniikkaan. Haluatko avata sijoittajille, miten TAM-Turbon liiketoimintamalli toimii sille yleisellä tasolla? Jos katsoo niin kuin myyntipäästä ensin, niin me myydään perinteisellä teollisuuden investointituotteiden mallilla, eli myydään se laite ja myydään huoltosopimus, vaikka nämä on käytännössä huoltovapaita, niin teollisuudessa monesti on asiakkaat valmiita maksamaan siitä, että pääosin etävalvonnasta, että me valvotaan niitä ja tutkailla ja optimoidaan niitä laitteita Suomesta käsin aina ympäri maailmaa asti. Sitten meillä on yleistyvä liiketoimintamalli alalla on ostaa painelmaa palveluna. Kun ajatellaan teollisuuden keskeisiä hyödykkeitä, millä tehtaat pidetään käynnissä, niin ne on sähkö, vesi ja lämpö. Ja painelmaa pidetään neljäntenä hyödykkeenä. Ja sähkö, vesi ja lämpö ostetaan tyypillisesti palveluna, niin nyt on selkeästi trendi, että asiakkaat haluaa ostaa myös painelman palveluna. Ja tämä teknologia tukee sitä valtavan hyvällä tavalla, sitä liiketoimintamallia. Sitten taas jos katsoo valmistuspäästä, niin me tehdään, meidän tehtaalla tehdään loppukokoonpano ja testaus. Me ostetaan kaikki osat alihankinnasta ja sitten me pystytään aika hyvin skaalaamaan niin kuin vastaamaan suunniteltua ja tulevaa kysyntää meidän valmistuspuolta. Eli teidän omassa tehtaassa niin enemmän käsipareja käytännössä käytetään kasaamiseen ja ei tarvitse siinä isoja laiteinvestointeja tai muuta. Juuri näin. Lastu ja kipinä ei lennä siellä tehtaalla. Teillä oli viimeksi rahoituskierros keväällä 2019 ja silloin te ilmoititte vuoden 2009 liikevaihtotavoitteeksi 4,9 miljoonaa, mutta lopulta päädyttiin 2,1, niin miksi näissä referenssitoimitusten hankkimisissa liikevaihtokertymässä on ollut viivästyksiä suhteessa näihin aiempiin tavoitteisiin? No se on ihan puhtaasti siitä tullut, että ne aina kulloisellakin hetkellä ollaan tehty ne parhaat arviot tulevaisuuden kehittämistä. Ne perustuu siihen odotuksiin, että kuinka kauan näihin asiakkaisiin kestää päästä sisälle
Ja silloin ollaan oltu, nyt tiedetään taas asteen paljon paremmin ja meillä on kokemusta esimerkiksi, että miten näihin kansainvälisiin jättiyhtiöihin päästään sisälle. Ja nythän me ollaan viimeisen vuoden aikana päästy muun muassa saatu asiakkaaksi maailman suurin panimoyhtiö Anheuser-Busch InBev. Tunnetuimmat kaljabrändit on Stella Artoa ja Budweiser heillä. Niin ja tuommoisten maailmanluokan referenssien saaminen niin on se ainoa tie, mitenkä pystyy vauhdittamaan sitten kaikkien muiden vastaavien asiakkaiden kanssa neuvottelua ja sitä sisäänpääsyä, että me vuosi vuodelta ja aikaa kulee ja näyttöä saadaan aikaisesti, niin opitaan paremmin, kuinka kauan se kestää. Kuinka pitkiä tämä myyntisyklit keskimäärin on? Se kestää yleensä ensimmäisestä kontaktista vuodesta puoleentoista, että me saadaan ensimmäiset kaupat. Ja sitten kun useimmiten näillä tämän koko luokan öljyttömiä painolmakompressioita ostavat yhtiöt, niin ne on tosi isoja, joilla on kymmeniä tai jopa satoja tehtaita ympäri maailmaa, niin totta kai se nopeutuu sitten sen kyseisen asiakkaan sisällä se myyntisykli, että jokainen ei ole noin pitkä. Mutta teollisuuden laitteita, niin ne on keskimäärin niin kuin helposti tuota luokkaa ne myyntisyklit. Paljonko sä arvioisit TAM-Turbolla olevan aikaetumatkaa suhteessa keskeisimpiin kilpailijoihin? Ja onko tämä aikaetumatka lyhentynyt viime aikoina tosiaan, kun tämä myynnin kehitys on jäänyt noista aiemmista odotuksista? Ja mun käsittääkseni teillä olisi nyt aika tärkeä saada paalutettua sitä omaa markkina-asemaa isommaksi. Ja myyntisyklit on pitkiä näin päin pois. Me arvioidaan, että meillä on ainakin 5 vuoden aikaetumatka alalle muihin tulijoihin. Itse asiassa tilannehan on tällä hetkellä se, että toistaiseksi ainoat yhtiöt, jotka on onnistunut kehittämään tämän teknologian teollisuuden keskipainealueelle, on alan selkeä markkinajohtaja Atlas Copco ja TAM Turbo. Ja me tiedetään, tai meidän tietojen mukaan useat yhtiöt on yrittänyt kehittää vastaavaa, mitä me ollaan onnistuttu kehittämään, mutta ne on epäonnistunut teknologian kehittämisen vaiheessa. Meidän pitkän tähtäimen tavoitteet perustuu semmoiseen ajatukseen, että teknologiamurros tulee tapahtuun samalla tavalla kuin se on tapahtunut tähän samaan teknologiaan matalapainepuolella ja kylmäainekompressoreissa, niin se tulee tapahtuun 10-15 vuoden aikana. Ja siinä aikana me ajatellaan, että alalle tulee useampi meidän ja Atlas Copcon lisäksi ehkä 2-3 kappalta muuta. Ja mä itse asiassa toivonutkin kaikki nämä vuodet, mitä me ollaan kehitetty tätä, että ne tulisi muita, koska se nopeuttaisi se teknologian murrosta, mikä on käynnissä ja tulee vääjäämättä tapahtumaan johtuen näistä niin ylivoimista hyödyistä verrattuna vanhaan teknologiaan. Eli ilmeisesti ei ole ei pysty vain yhdessä autokallis väsää teille kilpailevaa tuotetta, eli siinä on vähän enemmän mutkia matkassa. Joo, kyllä tämä on, monet on yrittänyt, mutta on epäonnistunut ja tämä on alalle tulon kynnys perinteiselle teollisuuden alalle täysin uudella teknologialla, niin se on valtavan iso. Me ollaan siinä onneksi onnistuttu. Mikä jarruttaa sitten Atlas Copcoa ottaa huomioon, että se on kaveri, jolla on aika isot talousmuskelit puskea tuotetta tuonne markkinalle, niin miksei se niin kuin vaan jyrästä silloin? No, meidän näkemyksen mukaan siinä on semmoinen dilemma, että toi vanhan teknologian huoltaminen on äärimmäisen kannattavaa liiketoimintaa, ja tämä on käytännössä huoltovapaa tuote, eli vaikka heillä on tämä teknologia, niin me ei kohdata sitä. Käytännössä kaikissa keisseissä ollaan heitä vastassa tuolla maailmalla, niin me ei missään vaiheessa olla kohdattu, että ne tarjoaa tätä vastaavaa teknologiaa. Meidän arvion mukaan se johtuu siitä, että tämä on huoltovapaa tuote, joka sitten sitä huoltoliiketoimintaa sieltä syö. Sama on sitten joillain muillakin valmistajilla. Tuosta on ihan looginen jatkokysymys, niin asiakaspalaute näistä tapaamisista ja asiakkaista, jotka on implementoineetkin tämän käyttöön, niin tuotteiden plussia ja miinuksia, ja onko asiakkaat tai samoin asiakkaan tehneet lisäostoja, ja mikä se on osuus kaikista toimituksista, ja vielä, että onko asiakkaat ostaneet tuon argumentin huoltovapaudesta? Meillä on ostanut ne, jotka on jo kokenut sitä, ja meitä auttaa tosi paljon se, että teknologiamurros on tapahtunut jo muissa käyttökohteissa, kuten matalapainolaitteissa ja kylmäainekompressoreissa. Ja monet meidän asiakkaat käyttää näitä muun muassa kylmäainekompressoreita tähän samaan perusteknologiaan pohjautuen. Ne tietää tämän huoltovapauden ja keskeiset muut energiatehokkuuden ja öljyttömyyden. Ja pääsääntöisesti siis meidän lupaukset
kun me mennään asiakasneuvotteluihin, niin kuulostaa varsinkin pienellä suomalaisfirmalle, niin ne kuulostaa vähän liian hyvältä ollakseen totta, kun me luvataan täydellisen öljyttömyyden, energiatehokkuuden, huoltovapauden. Toistaiseksi kaikki meidän asiakkaat niin, on todella tyytyväisiä. Ja se perustuu, kun on nähnyt ja päässyt kokeilemaan sitä, ja ne tietää sitten, että näissä muissa käyttökohteissa tämä on äärimmäisen luotettavaa teknologiaa. Ja useat asiakkaat on tehnyt jo muille tehtailleen jatkotilauksia. Me nähdään, että se polku tulee etenemään muidenkin asiakkaiden kanssa vastaavalla tavalla. Ja yksi tärkeä huomio on, että meidän nämä asiakkaat on tyypillisesti yhtiöitä, joilla on kymmeniä tai jopa satoja tehtaita ympäri maailmaa. Onko tullut mitään diplomaattisesti ilmastona rakentavaa palautetta tai kansankielisesti negatiivista palautetta tuotteesta? Ei kyllä oikeastaan. Että kyllä tämä on niin äärimmäisen luotettava ja täyttää kaikki lupauksensa, että se on aivan todella hyvää se asiakaspalaute. Ja se, mikä on tosi keskeisessä roolissa myös sen positiivisen asiakaspalautteen niin kuin taustalla, on se, että tämä on äärimmäisen digitaalinen laite, joka tarkoittaa sitä, että on täydellisesti etävalvottavissa ja ohjattavissa, optimoitavissa. Ja me pystytään tekemään maailman ääristä tuolta meidän Tampereen Ylöjärven tehtaalta meidän teknisen tuen toimesta, ja me pystytään tuottamaan asiakkaalle semmoinen asiakaskokemus, mitä perinteisen teknologian valmistajat ei pysty ollenkaan tekemään. Se auttaa meille tuonne maailmanmarkkinoille pääsyssä merkittävällä tavalla, koska ne näkee, että me pystytään tukemaan niitä paikallisten kumppanien estettä etävalvonnan avulla todella hyvin. Eli tuote on sun mielestä hyvä, mutta asiakkaat on joskus vähän hanakoita ostamaan, kun kuulostaa liian hyvältä. Joo, kyllä. Jasso. Sitten mikä on tilanne näiden NS-isojen kalojen? Sä mainitsitkin nämä kansainvälisiä jätteen, niin kuin ruoka- ja kuluttajabisneksissä. Niin mikä tilanne on näiden osalta, että millä tasolla näiden kanssa ollaan tekemisissä? Sä mainitsit tosiaan Anheuser-Bussin ja sen oluet, mutta voitko vähän avata tämän asti sitä volyymiä tai jatkonäkymiä? Onko jalka oven välissä useamman tämmöisen jättiläisen kanssa? Joo, kyllä. Että tietysti näin kovan luokan asiakasreferenssin saaminen niin on vauhdittanut noiden muiden, joita on useita vastaavanlaisten ruokajuoma- kuluttajatuoteyhtiöiden kanssa neuvotteluita käynnissä. Ja me uskotaan, että se polku tulee heidän kanssa eteneen samankaltaista polkua, mitä nyt jo tähän asti asiakkaiden kanssa, että ne kokeilee ensin pilotoi laitetta, jonka jälkeen se isolla todennäköisellä päätyy kauppoihin ja jonka jälkeen sitten lähtee suunnittelu, että miten tämä teknologia otetaan käyttöön muissa tuotantolaitoksissa. Että näkymät näyttää hyvältä, ja tosiaan nämä yhtiöt on semmoisia, millä on yleensä kymmeniä tai jopa satoja tehtaita ympäri maailmaa, ja jokaisessa tehtaassa on riippuen tehtaasta ja käyttökohteesta, mutta 3-10 kompressoria, ja se kuvaa sitä potentiaalia, että meidän nykyasiakaskunnalla on jo meidän arvion mukaan yli 1500 kompressoria käytössä. Jos kysyntä räjähtäisi käsiin positiivisessa skenaariossa, niin kuin nopeasti voitte vastata siihen kasvavaan kysyntään? Kyllä me uskotaan, että me pysytään siinä suunnitellussa kasvukäyrässä, joka mahdollisesti onkin sitten todella hyväkin. Ja meidän valmistus tosiaan perustuu niin osavalmistuksen osalta alihankintaan, niin me uskotaan, että meidän kumppanalta löytyy kapasiteettia, ja me pystytään meidän kokoonpanoskapasiteettia skaalaan ylöspäin kanssa. Tuosta alihankinnasta vielä voisin lisäkysyä, että nojaako se niin kuin useampaan eri toimittajaan vai niin kuin kuinka keskittynyt se on? Kyllä se on useampaan eri toimittajaa, ja pyritään tietysti löytämään vaihtoehtoisiakin toimittajia sitten kaikille eri osille. Vielä tuosta pääkilpailuja, jos me äsken puhuttiin Atlas Copcosta ja sen ongelmista, miksi se ei välttäisi niin hanakasti, että vastaavaa teknologiaa myy, mutta onko tullut muilta minkälaisia reagoita TAM-turboon, jos olet kuullut, tai reaktioita, että onko se tullut kehuja tai vähättelyjä, vastaiskuja tai jotain muuta? Kyllä mä luulen, että kilpailijat jonkin verran käyttää tätä meidän vielä pienuutta, yrittää käyttää sitä hyväkseen, mutta ei oikeastaan, että nythän se tilanne on se tosiaan, että Atlas Copco esimerkiksi, niin ne on kehittänyt tämän vastaavan teknologian, mutta me ei kohdata tällä vastaavalla tekniikalla heitä markkinoilla, eikä muitakaan tällä hetkellä, ja nämä on aika kiistottomia nämä hyödyt, mitä tulee.
entäs sitten toi ERS-service-malli, meillä tuli foorumilla kysymyksiä siitä, että kuinka kannattava malli se oikein on ja miksi se skaalautuisi, niin kuin teidän sijoittajan sivuilla on todettu? No siinä on pari tekijää, että ensinnäkin meidän tuote on tosi skaalautuva markkinanäkövinkkelistä, koska se kynnys asiakkaalle vaihtaa, tekninen kynnys asiakkaalle vaihtaa pois vanhoista meidän laitteisiin on hyvin pieni ja meidän laite mahtuu aina siihen samaan paikkaan ilman merkittäviä muutoksia, oikeastaan mitään muutoksia ei tarvitse tehdä sinne tehtaalle, voi alkaa käyttää. Sitten taas jos miettii painomaa palveluna, niin asiakkaan näkövinkkelistä uuden teknologian ostaminen on aina riski verrattuna vanhaan tuttuun turvalliseen. Niin kun me myydään painomaa palveluna, niin kun laskutetaan euro per kuutio tai sitten se on euro per kuukaudessa, niin se laskee asiakkaan päätöksenteon kynnystä todella merkittävällä tavalla. Et näistä tekijöistä johtuen se. Ja silloin se tekee, kun me hinnoitellaan siihen palvelusopimukseen koko sen painoman tuottamisen kustannukset, niin se tekee asiakkaalle näkyväksi sen, että kuinka paljon se painoma oikeastaan maksaa. Ja se triggeröi sitten sen vertailuprosessin vanhaan teknologiaan niin helposti havaintaakin, että kuinka todella kallista se on vanhoilla tekniikoilla ja meidän kilpailuedut tulee välittömästi näkyviin. Niin näistä syistä johtuen me uskotaan, että se on tosi skaalautuva ja sitten se on selkeästi myös asiakkaiden palautta ja kyselyiden mukaan trendi markkinoilla, että mennään siihen suuntaan. Kuin totta kai teidän liikevaihdon absoluuttinen kokoluokka on vielä niin pieni, että suhteellista osuuksista voi olla tässä vaiheessa turha keskustella, mutta miten sä näet, että ERS-service, kuin iso rooli se voisi näytellä teidän koko liikevaihdossa? Meillä on pitkän tähtäimen tavoitteena, että 25% toimitetusta koneista tuottaa ilmaa palvelusopimukselle, paineilmaa, ei pelkkää ilmaa. Ja tällä hetkellä jo meillä on useita asiakkaita, jolle me myydään paineilmaa ja tuotetaan palvelua. Sitten, mikä merkitys teillä on OEM-partnereilla, kuten Sulzer ollut, ja mikä on näiden partnereiden sitoutumisen aste, ja mitkä on suunnitelmat ja näkymät yhteistyön suhteen jatkossa? No Sulzer on tosi vahva brändi, sehän on teollisuuden laitteessa erittäin vahva brändi, ja se tuo tietysti meillekin merkittävän määrän uskottavuutta tuolla asiakkaiden silmissä, koska he myy meidän laitteita omalla brändillään, oman myyntiverkostonsa kautta heille vahvoille teollisuuden aloille. Ja me odotetaan, sitoutuminen on erittäin hyvä ja se on meille ja heille mahdollisuus, suuri mahdollisuus ja näkymät on siinä mielessä tosi hyvät. Sitten on myynti- ja markkinointiyhteistyötä ja näitä riippumattomia jakelijoita, niin mitkä on kokemuksia näiden kanssa? Että onko se verkosto kattava ja onko mitään muutostarpeita? Joo, nythän meillä on aika maailmanlaajuinen, keskeisillä markkinoilla eniten tietysti Euroopassa ja Amerikassa edustajia, niin distribuuttoreita. Ja mehän myydään, meidän niin kuin myyntimallit on varsinkin tässä markkinoille menovaiheessa ja varmasti pitkälle tulevaisuuteen, niin me myydään näille suurille kansainvälisille elintarvike- ja juomajäteille, kuluttajajäteille suoraan. Ja siinä samalla me koulutetaan ja kuljetetaan meidän edustajaa, paikallista edustajaa, joka tarjoaa sen ensivaiheen tuen sitten sille tehtaalle mukana. Ja rakennetaan sitä yhteistyötä. Sitten kun me saadaan asiakkaaksi tämmöinen iso, tai mikä tahansa firma, mutta tyypillisesti aika iso, niin se tarjoaa hyvän mahdollisuuden sitten niin meille referenssin, mutta se tarjoaa myös sitten sille meidän edustajalle referenssin käyttöön sinne paikallisille markkinoille. Ja tollain me rakennetaan sitä myyntiverkosto ja se näyttää toimivan tosi hyvin. Onko koronaviruspandemialla ollut vaikutuksia esimerkiksi teidän myyntiin tai alihankintaan, asiakastoimituksia ja näin päin pois? Myyntiin sen verran on vaikutukset, että kaikki palverit on siirtynyt tällaisiin etäpalvereihin. Ja se tietysti vaikuttaa, että niin kuin ihan uusia tapauksia on vaikeampi tai hitaampi saada myyntiputkeen. Toisaalta meillä on meidän keskeiset asiakastoimialat, ruokajuoma ja kuluttajakemikaaleissa muun muassa, niin ne on tehtaat käy täydellä kapasiteetilla ja meillä on useita tapauksia ollut, mitkä on tässä korona-aikana myyntiprosessit vauhdittunutkin ja jopa uusia avauksia tullut, koska tehtaat käy täysillä ja nähdään, että kompressioita riskejä. Mutta vielä on meidän niin kuin asiakkaiden toimialoilla, heidän kysyntäänsä ei ole näköpiirissä merkittävää muutosta, mutta vielä on liian varhaista arvioida, että miten se tulee vaikuttaa lopulta seuraavan niin kuin lähitulevaisuudessa heidän investointihalukkuuteensa.
Meillä oli foorumilla kysymys, että onko energian hinnan romahduksella niin kuin tavallaan väliä, kun asiakkaat tai teidän asiakkaat todennäköisesti on kustannussäästöjä sitä kautta, niin syökö se pohjaa esiin tuolla kustannusten säästöargumentilla? Toki se pienentää niitä kustannussäästöjä, mutta meidän kustannussäästöt on teollisuudessa aina agendalla. Ja sen energiansäästöjen lisäksi meillä on todella merkittävät kunnossapitosäästöt. Meidän laitteet on 100% öljyttömiä, joka on heille arvo. Niiden ei tarvitse miettiä hetkeäkään, että öljyä pääsisi tehdaslaitokseen. Ja ympäristöystävällisyys on semmoinen, että nämä kaikki meidän keskeiset hyödyt, niin eli asiakas säästää rahaa, mutta myös merkittävästi ympäristöä. Ja ympäristötekijät on muodostunut viimeisen muutaman vuoden aikana todella merkittäväksi teollisuuden investointien ajuriksi, ja me hyödytään siitä trendistä kyllä erittäin hyvin. Sitten itse, jos puhutaan vähän teidän tuosta suunnitellusta listautumisesta, niin miksi Tamturbo hakee nyt pääomia markkinoilta, ja mitä tai aiotte tehdä toisaalta tällä kerättävällä pääomalla? Meillä on kolme keskeistä tavoitetta tälle listautumiselle, ja ensimmäisenä, että tosiaan haetaan pääomaa meidän kasvustrategian toteuttamiseksi ja sitten myös samalla pääsyä pääomamarkkinoille, että me pystytään helpommin, tehokkaammin ratkaisemaan meidän kasvuvaiheen ja kasvuyhtiön rahoitustarpeet. Ja toinen keskeinen tavoite on se, että me haetaan yhtiölle läpinäkyvyyttä ja profiilin nostoa eri sidosryhmien silmissä. Keskeinen sidosryhmä on nämä tosi isot asiakkaat maailmalla, jonka silmissä me halutaan näyttää uskottavammalta. Ja tosi tärkeä sidosryhmä on myös potentiaaliset työntekijät tässä mielessä. Ja viimeisenä, että me tarvitaan, tai meille on hyötyä, että meidän osake on likvidimpi, mitä se nyt on. Ja nämä kerättävät pääomat tullaan käyttämään kasvustrategian toteuttamiseen, joka tarkoittaa käytännössä myyntimarkkinointipanostuksia ja muuta operaatiopanostuksia, että pystytään skaalaan ylöspäin. Millaisia taloudellisia tavoitteita Tamturbolla on? Me tavoitellaan pitkällä jänteellä 8% markkinaosuutta teollisuuden öljyttömien painelmamarkkinoista. Ja kannattavuustavoitteeksi me ollaan asetettu 20% liikevoittotaso, joka on tyypillinen teollisuuden kompressorivalmistajille, jotka kehittää itse oman ydinteknologiansa. Siinä on meidän keskeiset tavoitteet. Sijoittaja kiinnostaa luonnollisesti. Nythän raha olisi virtaamassa heidän taskuista teidän taskuihin, mutta milloin se virta kääntyisi toisinpäin? Eli toisin sanoen, missä vaiheessa yhtiö pyrkii olemaan voitollinen? Pystytkö sinä valottaa tätä kysymystä? Mehän ei enää anneta ennusteita lyhyelle aikavälille, mutta me tullaan tekemään voimakkaita kasvupanostuksia nyt, koska noiden pitkän tähtäimen tavoitteiden saavuttaminen edellyttää niiden tekemistä nyt. Ja meillä on fokus kasvussa ja oikotietä sinne tavoitteisiin ei ole, niin se tulee tarkoittaa sitä, että panostuksia jatketaan voimakkaastikin seuraavana vuosina. Kiitos Timo haastattelusta. Kiitoksia.